Moro ja tervetuloa katsomaan käsityötubettajien joulukalenteria. Tämän luukun numero on 11. Mä oon Päivi. Mun kanava on Päivis Crafts ja siellä yleensä kerron omista käsitöistäni, enimmäkseen neuleista, mutta myös välillä ompeluksia. Ja siellä on nyt ollut adventtikalenteri myöskin tilkkuiluun liittyen, eli siellä on pari jaksoa ja vielä tulee parina seuraavana adventtina sitten tilkkuiluun liittyviä lyhyehköjä jaksoja. Mutta tervetuloa tähän käsityötubettajien joulukalenteriin mukaan. Tänä vuonna tehtiin 3 kysymystä, joiden pohjalta rakennetaan nämä. Kukin rakentaa oman joulukalenteriluukun oman näköisekseen. Kysymykset oli, mikä on tärkein jouluperinne? Onko sinulla joku jouluperinne tai jokin neule, jonka otat käyttöön aina joulukuussa? Ja 3. mikä projekti yllätti sinut tänä vuonna joko hyvällä tai haasteellisuudellaan? Lisäksi tulee lisäkysymykset niin, että eilisen päivän luukun avaaja on jättänyt mulle kysymyksen ja mä sitten vuorostani annan seuraavalle kysymyksen. Jouluperinnettä kun rupesin miettimään, niin mulla ei ole yhtä jouluperinnettä. Mun mielestä joulu koostuu niistä kaikista pienistä osasista, mitä tapahtuu tässä ennen joulua ja sitten joulun aikaan. Lapsuudessa totuin siihen, että ympärillä on ihmisiä ja käytiin tervehtimässä isovanhempia tai oikeastaan mummaa ja isoäitiä. Ja siellä oli myös muuta porukkaa, eli oli paljon väkeä. Ja siitä ehkä tuli sitten myös semmoinen omaan perheeseen perinne, että kun molemmat ollaan kotoisin Pohjanmaalta mun siipan kanssa, niin kun lapset oli pieniä, niin lähdettiin sitten joulua viettämään isovanhempien luo. Jotenkin oli semmoinen ajatus, että joulu on lasten ja isovanhempien juhla ja aikuiset ehkä sitten mahdollistamassa sitä joulua ja tekemässä sitä jouluiloa. Se oli mulle sopi oikein hyvin myöskin sen puolesta, että töissä oli kauhean kiire yleensä koko joulukuun. Jouluvalmisteluita ei olisi kauheasti pystynyt tekemään. Me tehtiin hirveät määrät asiakaspäätöksiä töissä just ennen joulua, että ne oli sitten vuodenvaihteessa asiakkailla taas käytettävissä. Ja se oli kyllä aikamoista rumpaa. Sen lisäksi mä lauloin ja laulan edelleenkin kuorossa. Kuorulla oli joulukonsertti ja sitten me käytiin ilahduttamassa vanhuksia vanhusten hoivakodeissa useampanakin päivänä ja useammalla osastolla sitten myöskin. Se on, tietysti sitten kun oli pienet lapset, niin se niin kuin kaiken yhteensovitus oli aika haasteellista. Useampana vuonna olen myös käynyt laulamassa kauneimpia joululauluja, niin myös todennäköisesti ensi sunnuntaina tuolla Tampereen vanhassa kirkossa, jossa on ruotsinkieliset kauneimmat joululaulut. Ja mahdollisesti sitten koulun Lucia esiintyy siellä. Ja joulukirkko kuuluu hyvin pitkään perinteisiin. Nyt kun vietetään joulua tuolla mökillä, niin ei ole tullut lähdettyä sitten sinne keskustaan kirkkoon, vaikka se olisi ihan saavutettavissa kohtuullisen matkan päässä. No se, mihin satsasin silloin, kun lapset oli pieniä, niin tein itse joulukortteja. Se oli semmoinen yksi asia ja sitten myös leivottiin ainakin pipareita, joulutorttuja ja joulupullaa. Ja toki sitten lahjat kaikille läheisille. Nykyään olen laiskistunut joulukorttien tekemisessä. Mulla on ihana mökkinaapuri Riihimäen Raijami nimellä tekee kortteja
ja tänä vuonna on tämmöinen joulutervehdys Tampereelta lähdössä kaikille läheisille. Lapsuuden kodissa leivottiin joulupiparit aina itsenäisyyspäivänä ja se oli aika iso taikina, niitä riitti pitkälle kevääseen sitten vielä niitä pipareita. Ja aina tehtiin paraisten piparkakkuja, jotka olisivat tosi ohuita ja tosi rapsakoita. Vuosikausia käytin itse sitä samaa reseptiä, kunnes laiskuus iski ja totesin, että Annas pepparkaakkor on ihan yhtä rapsakoita ja ohuita. Ja monena vuonna sitten on tullut nyt ostettua niitä. Joulutortut tulee leivottua valmista taikinoista, mutta joulutortuista mä tykkään tosi paljon. Ja joulupullaakin täytyy leipoa. Tosin se on tavallista pullataikinaa, johon sitten koristeisiin laitetaan rusinoita ja raesokeria, koska miehet ei tykkää meidän perheessä sahramin mausta. Joulukoristeet on hirveän tärkeitä mulle ja meillä on itse tehtyjä koristeita. Nyt kun vietetään joulun alusaikaa täällä kaupungissa ja sitten tuolla mökillä sitä joulua, niin ne on vähän hajaantunut koristeet sinne ja tänne ja myös laiskuus on iskenyt, ettei tänne kaupunkiin kauheasti tule laitettua mitään, mutta nämä sirkkatontut tuossa, mitä on täällä taustalla, niin nämä on sellaisia, että nämä kaivan aina esiin. Ne oli alkuun tuolla meidän keittiön ikkunalla, mutta nyt niitä on sen verran paljon, että ne on tuossa lipaston päällä. Tuossa alussa oli kuva noista kaikista tontuista ja mä tein siihen tänä vuonna tommosen tarinan, että joulu alkaa siivoamisesta, sitten luetaan keittokirjaa, mietitään mitä kokataan ja sitten siellä on porkkanalaatikko valmiina. Porkkanalaatikosta mä itse tykkään. Ja sitten sitä syödään ja sitten siellä taustalla on joulutähti ja sitten jotain muuta jouluun liittyviä asioita ja sitten tietysti siellä on neulova sirkkatonttu. Näitä sirkkatonttuja mä oon ostanut tuolta Tampereen kädentaidot-messuilta. Niitä on myös mun mielestä ainakin edellisinä vuosina ollut saatavilla tuolla Tampereen joulutorilla. Toisaalta myös joulukoristeet, jotka on itse tehtyjä, on tärkeitä ja rakkaita. Ja erityisen rakkaita on tietysti lasten tekemät koristeet ja tähän otin muutaman. Eli yhtenä vuonna toi esikoinen teki tämmöisiä lasitähtiä. Nämä on ollut mulla ikkunaverhossa kiinni siellä tuvan ikkunassa, mutta nyt aika on tehnyt tehtävänsä ja ikkunaverho täytyy korvata uudella tai se kappa sieltä, niin nyt ne on sitten tuossa erikseen. Sitten nuorempi tytär teki joitakin vuosia sitten jo virkkas tämmöisiä ihania erilaisia tähtiä. Tää taitaa näkyä. Nämä on kaikki erilaisia. Mun mielestä ne on ollut tärkättynä, mutta nyt ne on, en tiedä onko tärkkäys pehmentynyt tai mitä, mutta täytyy katsoa, että pitääkö näitä käsitellä vielä uusiksi nyt sitten tänä vuonna. Ja meillä ei ole enää sisällä joulukuusta, niin nämä on ollut semmoisessa silkkinauhassa roikkunut sitten siinä ikkunalla. Ja ne on ollut siellä vähän pidempäänkin kuin ihan nämä joulunpyhät, koska ne on niin kauniita. Jouluaaton perinteisiin oikeastaan meillä kuuluu se, että aamulla syödään miehen keittämä riisipuuro. Sitten käydään joulusaunassa ja avannossa. Ja 12 kuunnellaan joulurauhan julistus TV:stä. Sitten kun kaikki on pukenut vähän parempaa päälle saunan jälkeen,
niin vähitellen siirrytään joulupöytään. Meidän joulupöydästä löytyy kinkku ja sitten sieltä löytyy laatikoita, mutta nykyään ehkä perunalaatikkoa, porkkanalaatikkoa. Välillä on tehnyt sitten punajuuri aurajuustolaatikkoa, bataattilaatikkoa. Tälle vuodelle ei ole vielä päätetty, että mikä on. Kraavilohi on ehdoton, mitä aina haluan, tai sitten kylmäsavulohi. Ja mäti on myöskin meidän pöydässä aina. Ja mä tykkään sienisalaatista, mutta sitä ei muu perhe syö. Mutta aika paljon kaikenlaista siihen joulupöytään kuuluu. Ja sitten tietysti glögiä ja illalla vähän juustoja ja viinirypäleitä tai omenaa tai päärynää. Ja niitä makeita leivonnaisia on piparkakut ja joulutortut ja joulupulla. Täytekakkua mä en tee, vaikka se oli myös meidän äitillä oli aina täytekakkukin jouluna. Kaikista parhainta joulussa olisi, kun sais lapset ja puolisot ja lapsenlapset mukaan viettämään joulua yhdessä, mutta se on harvoin mahdollista enää nykyään. Kaikista näistä osasista muodostuu meidän joulu. Ei niin, että siellä ihan kaikkia osasia on aina, mutta aina jaksamisen ja ehtimisen mukaan. Mulla ei mitään varsinaista jouluneuletta ole. Ne punaiset neuleet, mitä mulla on, niin niitä mä käytän myöskin ihan ympäri vuoden. Muutama vuosi sitten mä tein semmoisen joulumekon, joka oli ommellisen amarylliskankaasta. Ja silloin kun tein sitä, niin ajattelin, että sitä voi käyttää ihan ympäri vuoden, mutta se ei vaan valikoidu tuolta kaapista päälle. Ehkä siinä ne joulukukat on niin voimalliset. Ja meinasin laittaa sen päälleni nyt tähän, mutta sitten mä huomasin, että mä jätin sen viikonloppuna mökille sen takia, että mä ensi viikonloppuna taas yhtä tilkkuilijan adventtijaksoa nauhoitan, niin ajattelin, että en viitti muutamaksi päiväksi rahdata sitä edestakaisin. No sitten projekteista. Mikä oli haasteellisin ja mikä oli niin kuin semmoinen positiivinen projekti tältä vuodelta? Haasteelliseksi jostain syystä koin nämä Draus-sukat, jossa on varret patenttia. Ja sinällään kun patentin vauhtiin pääsi, niin ei se ollut se ongelma, mutta merino-sukkalanka ja saukuun puikot oli vähän liian liukas yhdistelmä. Helposti saattoi tipahtaa silmukka ja sitten se meni kauheita vauhtia alaspäin niin, että sitten joutui purkaamaan monta kerrosta, kun en osannut sitä patenttia korjata. Ja en ole varmaan ikäissäni niin paljon purkanut mitään. Mä olin aika hämmentynyt siitä, ja sukkiakin on epälukuisan määrän tehnyt, mutta se patentti teki sen oman haasteensa, mutta nämä on valmiit ja olen ihan tyytyväinen lopputulokseen. Mutta sitten semmoinen positiivinen juttu, minkä tein, niin mä virkkasin Stella-shoolin. Ja tästä tuli aivan ihana. Mä tykkään tosi paljon. Mulla tää on paljon pienempi kuin ehkä monilla muilla. Mulla oli leisvahvusta lankaa ja virkkasin molemmat 100 gramman kerät niin pitkälle kuin pystyi. Taisi jäädä semmoiset tosi pienet pallerot kumpaakin lankaa. Ja tosiaan tämä niin kuin käy tosi monien vaatteiden kanssa, kun tässä on se toinen
lanka oli aika värikäs ja siinä on osittain silkkiä ja sitten on, en nyt muista mitä kaikkia kuituja, mutta voin linkata tuonne alapuolelle nämä projektit, niin jos kiinnostaa, niin voi näitä käydä sitten katsoa sieltä mun Ravelrystä. No sitten Minni neuloo -kanavan Tanja heitti mulle kysymyksen, että onko sulla joulukalenteria? Jos on, niin millainen? Ja jos ei, niin miksi ei? Hetken aikaa tätäkin pohdin, että onko mulla joulukalenteria? Ja ensimmäinen vastaus oli ei, kun mietin, että no lankajoulukalenteria mä en ole koskaan halunnut tilata, koska mä haluan itse valita ne langat, mitä mä ostan. On sen verran iso lankavarasto, ettei sitä tarvitse niinku semmoisilla ekstra langoilla kasvattaa, joista joutuisi miettimään sitten, että mitähän tästä tulee. Mutta vuosikausia ostin partiolaisten adventtikalenterin, koska se on, no mä oon ollut itse partiolainen sekä koko niin kuin koulunkäyntiaikani silloin, kun asuin vanhempien kanssa. Ja sitten nyt myöhempinä vuosinakin on ollut ehkä 8 vuotta yhteensä, mutta nyt on partiohommat lopettanut. Mutta halusin tukea partiotyötä ja myöskin sitten ostaa sen kalenterin. Ja se oli mun mielestä niin kuin sillai oikea adventtikalenteri, kun se alkoi aina ensimmäisestä adventista, eli usein jo marraskuun puolelta. Nyt kun ollaan osittain täällä ja osittain vapaa-ajan kodilla, niin niitä luukkuja on jäänyt avaamatta ja sitten se tuntuu semmoiselta, että ei kauhean kiva avata montaa luukkua kerrallaan. Niin tänä vuonna ensimmäistä vuotta en hankkinut sitä partiolaisten adventtikalenteria ollenkaan. Meillä on yhdet saksalaiset mökkinaapurit ja myös tämä rouva oli tilkkuilija ja hän sitten jossain vaiheessa hankki mulle tämmöisen adventtikalenterin, mikä on tämmöinen painettu ommeltava kalenteri. Näkyyköhän kokonaan? Tässä kuitenkin kävi sillain, että mä tämän ompelin, mutta tämä ei ole ollut mulla koskaan seinällä. Tämähän olisi aika kiva semmonen, että voisi aina laittaa niin kuin vaikka jonkun suunnitella koko joulukuu, että mitä minäkin päivänä tehdään. Miestä aina kiusottelen, että tänne olisi voinut laittaa kultaa ja timanttia aina joka päivälle. Tosin se on ollut vaan semmoinen, että en olisi oikeasti halunnut. Ja tätä en meinannut edes löytääkään, mutta oli se sitten mökillä siellä komerossa. Ja nyt tänä vuonna sitten, kun olen tehnyt noita tilkku-adventtijaksoja, niin mulla on ollut kyllä ajatuksissa kauan aikaa jo tehdä tämmöinen joulusukka. Tämä oli prototyyppi ja tästä nyt vielä otan tämän yläosan pois ja laitan siihen vaan vinokaitaleen, koska sitten tein toisen ja musta tässä on kivemmat mittasuhteet. Mutta tämä voisi olla semmoinen yllätyspussi, josta löytyy tai ei löydy jotakin. Vähän aikaa tämä roikkuu tuolla meidän keittiössä, mutta nyt noiden jaksojen kuvaustenkin takia niin nämä on niin kuin seilannut tässä ees sun takaisin. Ja varmaan me ollaan aika lapsellisia miehen kanssa, mutta me katsotaan sekä Suomen TV:n että Ruotsin TV:n joulukalenterit aina telkkarista. Se on meidän semmoinen iltateerutiini, että sitten kun syödään iltapalaa, niin samalla katsotaan Tonttu Akatemiaa ja
mikähän se Chiikkarenellä, en mä muista mikä se SVT:n kalenteri on, mutta yleensä ne ruotsinkieliset joulukalenterit on ollut enimmäkseen aika jänniä niin, että on täytynyt välillä lähteä kävelemään tai ei ole pystynyt katsoa niitä jaksoja loppuun, mutta ainahan se sitten tietysti päättyy hyvin, mutta mulla on välillä tämä jännityksen sietokyky aika matala. Huomisen kalenteriluukun avaa Ninni Handmade by Ninni podcastista. Ja Ninniltä haluan kysyä, että mistä saat inspiraation neulesuunnittelussasi? Ninni suunnittelee aika paljon sekä lasten että aikuisten neuleita. Ja hänellä on myöskin Instagramissa ollut yhteisneulontoja. Niin tällaisen kysymyksen haluan sulle, Ninni, heittää. Ja vielä lopuksi mä näytän tämmöisen jutun. Mä löysin kangasvarastostani ton joulukalenterin tämmöisen, siinä oli tämmöinen, että miten ne asetellaan noi luukut. Toki noissa oli numerot, mutta ne on epäjärjestyksessä, niin tässä oli tämmöinen. Ja mä ajattelin, että no mä voin tehdä joulupussukan itselleni. Tässä mä käytin semmoista vähän napakampaa vanua tai tukihuopaa välissä. Ja sitten leikittelin noilla tikkauksilla. Näkyyköhän ne? Joka toinen oli tommosia vähän kuin sydämiä ja joka toinen sitten tommoista kiekuraa. Ja täällä on kantohihna, että voi ripustaa ranteeseen. Ja vähän tahkosin tämän vetoketjun kanssa. Mulla oli tämän mittainen vetoketju, enkä halunnut sitä leikata, niin 3 kertaa mä ton toisen puolikkaan vissiin purin, että mä sain sen menemään suoraan, ettei tää toinen reuna ollut täällä kierteellä jotenkin. En ymmärrä, mutta niin siinä vaan kävi. Ja tänne pussukkaan sujautin myös sitten joulun aloituksen. Eli kädentaitomessuilta mä ostin semmoisen paketin, missä oli semmoinen pussukka. Ja sitten siihen täytyy tehdä itse tämmöinen kantohihna. Ja ajattelin tämän ottaa itselleni joulun aloitustyöksi. Pistellä Petit Point pistoja. Tosin tässä on jonkun verran mustaa, mutta ehkä se siitä näkyy, kun tämä pohjakangas on kuitenkin tällainen luonnonvärinen, rusehtava. Mutta nyt on jo joulun aloituskin suunniteltu, että vähitellen tästä joulu edistyy. Mä toivotan sulle oikein hyvää joulunalusaikaa ja iloa niihin jouluaskareihin. Ja jos joku homma jää tekemättä, niin siihenkään ei maailma kaadu. Ja jos kiinnostaa, niin mä linkkaan tonne alapuolelle ne 2 adventtijaksoa, jotka on mun kanavalla tilkkuiluun liittyen. Ja jos et vielä seuraa mun kanavaa, niin laita kanava seurantaan YouTubessa. Toivottavasti nähdään tuolla normijaksojen puitteissa. Moikka!